syvälle sieluuni se säteilee. Sä Jeesus tyynnyttää voit kaikki aallot ja asettaa voit myrskyt sydämeen, kun sanot vaikene ja ole hiljaa, niin kohta tyyntyy sydän myrskyineen. Hiljaa vaivun, jalkojas kastan kyyneleilläni. Sä ymmärtää voit heikointakin lastas, sä yksin tiedät taistot sydämeen. Oi että nöyrä oisin edessä. Jotka muu niin lohduttavat.
anna mulle se voima, jonka alussa sain. Sun voimassa muuttumaan, sun rakkaus saa rakastamaan, kun kaikki muu katoaa, sun voimas jää. Sun voimassa muuttumaan, sun rakkaus saa rakastamaan, kun kaikki muu katoaa, sun voimas jää. Nyt kaulaasi kierryn, pysy lähelläin. Sä maailman turva, turva jokaisen. En tahdo kylmiin tuuliin, tahdon vain katsoa silmiin. Sulla avain on ian kaikki suuteen. Sun voimassa muuttumaan, sun rakkaus saa rakastamaan. Sun voimassa muuttumaan, sun rakkaus saa rakastamaan, kun kaikki muu katoaa, sun voimas jää. Sun voimassa muuttumaan, sun rakkaus saa rakastamaan, kun kaikki No niin, Jumalan armo ja rauhaa minunkin puolestani kaikille kuuntelijoille. Tutkitaan vähän yhtä kohtaa Paavalin toisesta kirjeestä Timoteukselle, joka oli Paavalin viimeinen kirje ennen hänen kuolemaansa. Kirje siis sisältää tosi paljon kaikkia merkittäviä asioita, mitkä hän halusi vielä ikään kuin viime metreillä muistuttaa Timoteukselle. Ja täältä yksi asia noussut itselle sydämelle tähän hetkeen, mitä Paavali teroitti Timoteukselle. Ja se oli työn jatkuvuus, ikään kuin Paavalin perintö. Ja luetaan täältä Paavalin toinen kirje Timoteukselle 2:1-2. Vahvistus siis poikani siinä armossa, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Mitä olet monien todistajien läsnä ollessa minulta kuullut, usko se luotettaville ihmisille, jotka sitten kykenevät opettamaan muitakin. Ja tämä uskossana voidaan kääntää myös anna tai jätä. Eli anna se luotettaville ihmisille tai jätä se luotettaville ihmisille, jotka sitten kykenevät opettamaan muitakin. Paavali oli siis opettanut Timoteusta. Timoteus oli kulkenut hänen matkoillaan mukana, nähnyt ja kuullut Paavalin toimintaa ja opetusta. Ja Paavali jätti ikään kuin työn Timoteukselle. Mutta hän ei jätä asiaa siihen, vaan hän sanoi Timoteukselle, että se mitä Timoteus on oppinut Paavalilta, hänen tulisi uskoa se luotettaville ihmisille, jotka taas sitten kykenevät opettamaan muita. Eli Paavali
halusi varmistaa, että evankeliumi menee eteenpäin myös tuleville polville, vaikka hän on siirtymässä pois. Paavali tiesi kuolevansa kohta. Se selviää muun muassa toisen Timoteuskirjeen 4. luvusta, jakeet 6 ja 7. Minut jo uhrataan, lähtöni hetki on tullut. Olen kilpailut hyvän kilpailun, juoksun päättänyt ja uskon säilyttänyt. Paavalin elämä oli viime metreillä, mutta työ ei silti loppuisi. Paavali oli nähnyt vaivaa, opettanut ja valtuuttanut Timoteuksen jatkamaan tehtävää ja työtä. Lisäksi Paavali näki tärkeäksi, että Timoteuskin uskoisi tai antaisi, jättäisi Paavalinta saamansa luotettaville miehille, jotka kykenisivät opettamaan jälleen muita. Eli ketju vaan jatkuisi eteenpäin. Paavali halusi varmistaa työn jatkuvuuden, ja näin meidänkin tulisi tehdä joka osa-alueella seurakunnassa. Se, mitä olet saanut, jatkatko eteenpäin? Ketä sinä voisit rohkaista, niin kuin Paavali rohkaisi kirjeissään Timoteusta? Kenet sinä voisit ehkä valtuuttaa oman paikkasi rinnalle tai joskus jopa tilalle? Ketä voisit rohkaista ja nostaa? Mietin, että käykö meillä seurakunnissa usein niin, että meidän ketju katkeaa jo Timoteuksen kohdalle, jos pääsee edes siihen. Paavali opetti Timoteusta, Timoteusta käskettiin opettamaan muita, jotka taas opetti muita. Seurakunnan johdolla on tässä tietenkin suuri vastuu. Johdon tulisi löytää ja valtuuttaa näitä Timoteuksia. Jos nyt ajatellaan, että Timoteuksia ovat kaikki, esimerkiksi työmuotojen vetäjät ja oikeastaan kaikki aktiivit seurakuntalaiset. Olisiko niin, että johdon lisäksi seurakunnan Timoteusten vastuunkantajien työssä mukana olevien yksi tärkeä tehtävä on uskoa ja kasvattaa uusia Timoteuksia itsensä rinnalle tai tilalle, jotka sitten taas alkaisivat opettaa muita ja ajallaan nostamaan heitä vastuisiin. Mieti, mitä jos sinun olisi jostain syystä yhtäkkiä jätettävä oma paikkasi ja tehtäväsi, palvelupaikkasi seurakunnassa. Jäisikö työ tyhjän päälle? Pitäisikö jonkun jatkajan aloittaa alusta, jos yleensäkään jatkaja löytyy? Vai olisiko osaamista ja vastuuta jaettu jo valmiiksi jollekin, lainausmerkeissä Timoteukselle, jonka olisi helpompi jatkaa työtä, koska hänelle olisi jo jaettu vastuuta, tietoa, osaamista? Kasvata Timoteuksia oman vaikutusalueesi, kutsusi ja työmuotosi pariin. Älä pelkää, että joku vie paikkasi tai asemasi. Usein käy jopa niin, että työ ennemminkin kasvaa ja menestyy. Jos luovutaan jostain, Jumala voi siunata jotain uutta, vielä hedelmällisempää. Luopuminen ja toisen nostaminen rinnalle tai tilalle on usein vaikeaa, mutta jälkeenpäin yleensä palkitsevaa. Jumala siunaa, työ laajenee ja kasvaa. Itse luovuin jokuisia vuosia sitten nuorisotyön vastuista. Kyllä siinä tuli ajatuksia, jäänkö tarpeettomaksi, miten työmuodon käy. Tietynlaista luopumisen tuskaa. Mutta epäilyksistäni huolimatta työ jatkui entistä parempana. Ja meille taas luopumisen jälkeen avautui uutena avioliittotyö, jonka koemme olevan selvä johdatus ja on koettu sen parissa ihmeellisiä asioita. Mutta tämä johdatus tuli vasta sen jälkeen, kun luopui jostakin.
annoin oman palvelupaikkani lainausmerkeissä Timoteukselle, ja se työ jatkui, ja meille syntyi aivan uusi siunattu kutsu ja tehtävä. Hyvä muistaa myös, että vaikka et olisi missään niin sanotusta vastuutehtävässä tällä hetkellä seurakunnassa, niin aina voit jakaa toisille uskoa, toivoa, omia kokemuksia, miten Jumala on ollut uskollinen. Ja myös miettiä, mikä voisi olla sinun paikkasi aloittaa kasvu Timoteukseksi. Annetaan siunauksen mennä eteenpäin. Kasvatetaan uusia Timoteuksia ja saadaan kokea, miten Jumala siunaa meitä ja heitä. Antaessaan saa. Jaa eteenpäin elämän kokemustasi, palvelutyösi vastuuta. Toinen Timoteuskirja 2:1 sanottiin, vahvistus siis poikani siinä armossa. Novum sanoo, että yksi tapa vahvistua armossa on välittää toisille niitä totuuksia, joita itse on saanut. Sana elämään kommentaa Raamattu sanoo taas, Jumala on tarkoittanut seurakunnan laajenemaan siten, että uskovat opettavat toisia ja valtuuttavat heitä opettamaan seuraavia. Paavali halusi varmistaa, että työ ei pysähdy. Tehdään mekin niin. Tähän loppuun Säde laulaa vielä kaksi tavallista kättä laulun, jonka sanat sopivat mielestäni tähän hyvin. Tässä niistä pala. Hän ei mitään pyhimystä kaipaa sädekehineen. Tee se itse yritystä yltää taivaaseen. Tavallisen taapertajan hän vie työhön pellolleen. Kurjimmankin savimajan hän voi tehdä kirkokseen. Kaksi tavallista kättä Jeesus työhön lähettää. Kuinka paljon tekemättä ilman niitä täällä jää. Kaksi tavallista jalkaa hän voi ottaa jaloikseen. Niillä taivasmatka alkaa joka aamu uudelleen. Meitä tavallisia taapertajia Jumala haluaa käyttää. Aamen. Toisen Timoteuskirjeen viimeisen jakeen sanoilla haluan toivottaa kaikille. Herra olkoon sinun henkesi kanssa, armo olkoon teidän kanssa. Hän ei mitään pyhimystä kaipaa sädekehineen, tee se itse yritystä, yltää taivaaseen. Tavallisen taapertajan hän vie työhön pellolleen, kurjimmankin savimajan hän voi tehdä kirkokseen. Kaksi tavallista kättä Jeesus työhön. Vaikka moni tekee tikkaat toisten yli päästäkseen, jäävät mielestänsä rikkaat yksin rahoineen. Sillä kaikkein köyhimmistä Herra kansan kokoaa, heikoista ja hiljaisista valtakunnan rakentaa. Kaksi tavallista kättä hän voi ottaa jaloikseen, niillä taivas matka alkaa.
jumalat pienimmiksi, joutuu taipumaan. Hän ei käske enkeleitä tätä maata muuttamaan. Jeesus tahtoo käyttää meitä siellä, missä tarvitaan.